Olivia. Sano mo. Mo. Mitä kulta? Se. Onko siinä tyhjä purkki, onko? Mm. On tyhjä purkki. On juotu jo. Tyhjä. Taas. Siellä ei ole mitään enää. Sä täytät kohta 2 vuotta, hei rakas. Ihana. Kaikki rakastaa Olivia kauheasti. Tai sä koetat saada sen sinne mahtuu, eikä mahdu. Ei mahdu. Pitääkö? Joo, ei mahdu sinne. Älä kulta laita sitä sinne, heistä sun hammasharjaa, joo. Älä laita. Mitä se possu sanoo? Joo. Possu. Possu tulee kiusaamaan. Possu tulee. Possu tulee kiusaamaan. Onko sä Miss Piggy? Ootko? Miss Piggy. Possu tulee kiusaamaan. Possu kiusaamaan. Possu kiusaamaan. Possu kiusaamaan. Puissu tulee! Hei, sä oot ihana! Sä oot ihana! Sä oot ihan mieletön! Possu tulee! Possu sanoo... Possu sanoo... Miss Piggy! Sä oot Miss Piggy. Rakas. Ja pitääkö puhaltaa? Okei. Okay.